No niin, tässähän meillä on Canon EOS kameralaukku. Laukku on ihan tämmöistä peruskeskikokoa. Tänne saa sisälle yhden järjestelmäkameran ja yhden objektiivin ja salaman. Eli kamera, objektiivi ja salama mahtuu tänne laukun sisälle. Niin kuin tuosta jo vähän kiilostakin huomaa, niin laukku on veden pitävä, että tää ei ihan vesisadetta hätkähdä ja kameratarvikkeet ei kaastu täällä laukun sisällä. Laukussa on kantokahva tällainen. Tää voi kanniskella olalla. Ja sitten tukeva käsikahva. Pehmeä, oikein pehmeä kahva. Säilytystiloja on tässä seuraavasti, eli sivutaskut, nämä pikkusen venyy molemmin puolin. Tänne nyt mahtuu sitten semmoista pientavaraa, mitä tarvii. Ja tää on erikoisuutena täällä takana. Tänne saa vaikka monopodin tai sitten sateenvarjon tai jonkun muun selfie-tikun tai jonkun tuohon tökättyä, jos semmoisella. Sitten mennään kameralaukun sisäpuolelle. Eli se avataan täältä takaa kautta. Täällä on vetoketju ja laukku aukeaa näin. Täällä on heti sisällä tässä säilytyspussi. Tähän nyt saa sitten muistikorttia sun muuta pientavaraa. Ja sisältään laukku näyttää sitten tällaiselta. Eli tonne mahtuu salama tai tohon väliin salama, objektiivi ja sitten kameran runko mahtuu tohon. Muutenhan tää on aika tukeva rakenteen, niin kuin huomaat, tää on aika paksu seinä molemmin puolisivulla ja oikein pehmeä seinä ja tää pitää hyvin ryhtiinsä tää laukku. Tää ei mene niinku kasaan eikä ryttäänny. Vetoketju tuntuu ihan hyvältä. Nätisti liikkuu vetoketju tässä. Niin kuin joissain laukussa joskus on huomannut, että on huono vetoketju, niin se sitten hajoaa helposti, kun se liikkuu huonosti. Tässä näyttää vetoketju kulkevan ihan nätisti. Tämmönen ihan perus Canonin järjestelmäkameralle kameralaukku.